Lasse Tool4 Pro-kanavalta terve! Edellisessä jaksossa käsittelimme teollisuuden huoltoseisokin suunnittelua Tool4 Prolla. Tässä jaksossa keskitymme vastaavasti huoltoseisokin hallintaan, perinteisin menetelmin sekä siihen liittyviä haasteita. Useimmissa tuotantolaitoksissa huoltoseisokkeihin liittyvät suunnitelmat, työlistat ja ohjeet usein tulostetaan ennen huoltotapahtuman alkua henkilöstölle. Prosessiteollisuudessa käytetään usein kuittauslistoja, joihin tehdyt työt kuittaa. Nämä listat sijoitetaan yleensä keskeiselle paikalle, kuten keskusvalvomoon. Huoltoseisokki alkaa prosessiteollisuudessa laitoksen hallitulla alasajolla, johon liittyy samalla erilaisia prosessin osien tyhjennyksiä. Olennainen osa aloitusta on myös erilaiset turvallistamiset, muun muassa lukitse- ja merkitsemenettely, jotta huoltotyöt voidaan suorittaa turvallisesti. Turvallistamisessa erotetaan laitteistoja prosessista, linjastoja tyhjennetään sekä laitteiden energialähteet suljetaan ja lukitaan huollon ajaksi. Henkilöstö suorittaa valmistelevat työt erillisten ohjeiden avulla. Tulostettuja ohjeita voi olla paljon, jolloin niiden käsittely kentällä on vaikeaa. Työn valmistuttua ne käydään merkitsemässä kuittauslistoihin. Perinteisen kuittauslistan haasteena on se, että tieto näkyy vain yhdessä paikassa ja sen päivittäminen tapahtuu manuaalisesti. Listan tietoa välitetään edelleen huoltohenkilöstölle, jotta he voivat aloittaa huoltotyöt. Tiedonkulun varmistaminen vaatii lukuisia puhelinsoittoja ja viestejä, jotta tieto saadaan perille. Tähän kuluu paljon aikaa, joka voi viivästyttää huoltotöiden alkua. Huoltotyöt vastaavasti kuitataan omille listoilleen, joita hallinnoivat eri alueiden työnjohtajat. Huoltolistojen päivitys on myös haastavaa, koska työn suorittajina on usein paljon alihankkijoita. Tietojen välittäminen huoltotöistä tuotannon henkilöstölle vaatii myös paljon kommunikointia, puhelinsoittoja ja viestejä sekä erilaisia seurantapalavereita. Huoltotöiden valmistumisen informaatiokatkokset viivästyttävät usein tuotantolaitoksen käynnistymistä. Yhteenvetona perinteisten huoltoseisokin hallintamenetelmien haasteena on useat erilaiset manuaalisesti päivitettävät kuittauslistat, minkä vuoksi tiedon kulku on heikkoa. Tämä puolestaan aiheuttaa viiveitä. Nämä viiveet voivat maksaa tuhansia tai jopa kymmeniä tuhansia euroja tunnissa, jos laitos ei käynnisty ajallaan. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa jaksossa, jossa katsotaan kuinka näitä asioita tehdään Tool4 Prolla. Kiitti, moi moi!